Okei, Murray. Perillä ollaan. Lukemieni mukaan aikaratas on jossain tuolla kielekkeellä. Sinun pitää kiivetä tuota kallion seinämää. Mutta ensin sinun on selviydyttävä tuosta vartijalaumasta tuolla. Ei haittaa! Käytän vartioiden mätkimistä alkulämmittelynä! Sitten haen sen vempeleen pois. Murray, tiedän, että olit vapaaehtoinen, mutta pystytkö varmasti kiipeämään tuonne? Älä viitsi, Penli! Murray pystyy mihin vain! Vielä. Kyllä se tästä! Murray, pystyisit siihen kyllä, mutta meillä ei ole aikaa tuohon. Meidän on oltava nopeita. Siirrytään suunnitelman B. Mitä? Et kai tarkoita? Kyllä. Kutsutaan Bob. Kiva! Murray joutui vilttiketjuun. Rauhoitu, Murray. Hän on mestari kiipeilijä. Sitä paitsi olisit ylpeä siitä, että sinä koulutit hänet. Palaa takaisin piilopaikkaan ja ota vaikka välipalaa. Ei ole nälkä. Hui! Vai tältä se siis tuntuu? Okei, Bob. Murray treenasi sinua. Nyt aloitetaan kiipeäminen uudestaan. Paina ympyränäppäitä aloittaaksesi. Ujottele esteiden ohitse tai mene niiden läpi. Paina neliönäppäintä hakataksesi seinämään. En pitäisi tuhota esteet, joihin paina ristinäppäintä hypätäksesi kalliossa olevien kolojen yli. Jos haluat liukua alas nopeasti, pidä R1-näppäin pohjassa. Kaveri, kokeile noita radiokiikareita. Silmiin. Laita ne silmille. Kyllä, sillä laitteella näkee kauaksi. Enkä minä ole sen sisällä. Mutta en ehdi nyt selittää. Lukemieni mukaan ratas on lähellä. Se on jossain yläpuolellasi. Ei. Et ole yhtään lähempänä. Sitä sanotaan zoomaukseksi. Jatkaa kiipeämistä. Joudut hyppäämään kolon yli. Mainiota! Olet huono laaja! Varo jääkuoriaisia! Varo lisää jääkuoriaisia! Nämä osukset antavat uuden kaistalalle pakkasen purema. Varo niitä lentoliskon munia! Sinä et halua saada sitä munaa naamallesi. Anteeksi, korjaa tulevaisuudessa. Kiitoisaa. Tämä taitaa olla Britin muna-operaatio varattu. Siihen näitä oikein käytetään. Että lentoliskut ovat hermona. Chris on varastanut niiden munat!
Hyvä! Kohta olet pesällä! Kyllä! Siellä se ratas on! Varovasti! Se näyttää olevan poissa, mutta koskaan ei tiedä. Oikeastaan se on iso matelia. Mutta mikä tärkeintä, näyttää siltä, että on mentävä ylemmille pesille. Toivoinkin, että sanoisit niin. Siellä se ratas on, Bob. Tuo lentolisko äiti on varmastikin karannut. Mutta se jäi tänne, koska kaikki sen poikaset ovat vankeina. Ei huolta, me autamme niitä. Mutta ensin meidän on saatava se ratas. Kuulostat ihan slailta. Ole varuillasi, ettet herätä sitä tai sen poikasia. Se ei taida ilahtua nähdessään sinut. Älä herätä poikasia. Me emme halua, että lentolisko äiti huomaa teidän. En halua tippua siltä korkeudelta. Ratas on jo lähellä.